Jonna menee tänään yhden kaverin 50-sillä tonne. Joo. Hyvä tietää. Täällä on Vetoaho taas hommissa. Vetoaholla on veto pois, mutta jatkuu kuitenkin. Joni laittoi mulle jonkun viesti. 10 kerrosta kirkas lakkaa. Niin. Tää on 9. kierros menossa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No niin. Vesihientä buffaus. Sweet. Sweet. Nyt laitetaan uuni päälle. Vedit se jo kaikki? Vedit. No. Hyvä tulee taas. Kyllä nämä nyt Mangelsit voittaa. Aikanaan oli FSO Polle Konelalla myynnissä, niin uusi Polle. En mä muista oliko se Konella, mutta luultavasti se oli. Niin siinä oli toi erikoisvarusteltu malli, siinä oli Mangelsit ja turvakaari ja sitten muutama tarra, niin se oli 150 markkaa kalliimpi. Oliko peruutusvalo? Sitä mä en osaa sanoa. Joo. Kuvataan vähän näitä fillareita. Vaikka ei kyllä pitäisi tämmösiä paskoja kuvaa, mutta vanhoja romuja. Paskaa kuvaa. Tää voisi olla myynnissä 50 tonnia tasaraha. Tää on 3 tonnin vetää. Tän saa 5. Joo, täällähän ne kaverit odottelee, että maali kuivuu. Voitais laittaa tää tähän pariksi tunniksi pyörimään. Voidaan seurata. Mitäs siinä on salmareita? Se on kroki. Se on kroki. Fosforihappoa ja podaa vähän. Joo. Ei tee yhtään mitään, mutta on olevina aikakin semmonen tärkeä osa. Onko se kauan ollut? Oliko se eilisen vai oliko se tänään? Ei, mä jaksan ehkä 5 minuuttia odotella, että mä otan nää pois täältä. Mut ei sitä pidä antaakaan olla liian kauan. Niin muuten tulee liian hyvän näköistä. Niin. No mä laitan ainakin silloin joskus prätkä tohon Raiserin pultteihin sitä, niin sitä ei tullut huudottu, niin nehän ruostuu ihan semmosessa vittu. Ottakaa ne ruostuu. Oksidi. Tai niin, syöpy. Sitä tässä tavoitellaan se ruostuu. Näin on. Joo, semmotti tällä kertaa. Lähdettäis kapikkaan.